Ajattelin ostaa äitille lahjaa, niin mitä sä suosittelisit? Suosittelisit siis näitä kahta korua. Mä otan ehkä tän. Paljon se maksaa? 20. Kiitos. Kiitos. Moi. Moikka. Se taitaa olla kahvitauon paikka. Mikäköhän näistä olisi poliisi. Totta kai minä olen poliisi. Salapoliisi etsivä on vain salanimeni. Okei. Okay. Itse asiassa olenko tämän universumin paras poliisi? Vainoni sanoo, että varas meni tuonne päin. Tuolla on poliisi! Ei mun päälle tarvi roskata. Nyt nuorissa se vaan roskaa. Ennen kaikki oli paremmin. Kato! Tapahtuu.